right, eli mun nimi on Tuomas Rantanen, 29-vuotias. Jopassa on pari kuukautta, siirryin HJK:sta tänne. Yhteensä valmennusvuosia 12 takana, eli aika nuorena aloittanut. Ja eri, tämä on kolmas seura, missä valmennan. Aloittanut Gnistonissa Oulun kylässä ja sitten olin HJK:ssa pitkään. Ja nyt siirryin sitten Käpaan. Meidän toiminnasta, meidän toiminnan tavoitteista pyritään puskea pelaajia kohti niiden omaa huippua ja viemään niitä äärirajoille päivittäin tässä meidän ympäristössä. Iso asia on, mistä ollaan pelaajille paljon puhuttu ja mitä pyritään koko ajan viemään eteenpäin, parantaa, että pelaajien semmoinen oman niin kuin omistajuuden kasvattaminen koskien niiden omaa kehittymistä. Eli että pelaajat rupeaisivat itse koko ajan ottaa enemmän vastuuta siitä, että mitä asioita ne tekee kentällä, kentän ulkopuolella, koska me ei kuitenkaan pystytä kontrolloimaan niiden tekemistä 24 tuntia vuorokaudessa, niin on tosi tärkeää, että pelaajat itse ymmärtää, että miten valmistaudutaan treeneihin, miten valmistaudutaan peleihin ja miten annetaan itselle joka päivä mahdollisuus kehittyä ja viedä itselle pelaajana eteenpäin. Halutaan, että tämä meidän toiminta on niin ammattimaista mahdollista, että vaikka pelaajat ei ole ammattilaisia, niin puhutaan nuorista urheilijoista, niin toiminta silti voi olla niin ammattimaista kuin mahdollista. Ja meidän se toteutuu aika hyvin. Treeniympäristö, olosuhteet on todella hyvät. Meidän päivät on samanlaisia, harjoitellaan samaa aikaa, päivät loppuu samaa aikaa pelaajilla. Eli treenipäivät loppuu aina kello 18 mennessä, eli pelaajille jää myös illat vapaaksi sitten tehdä koulujuttuja, nähdä kavereita, nähdä olla perheen kanssa ynnä muuta. Sekin puoli on tosi hyvin järjestetty tässä ja se helpottaa kaikkea suunnittelua myöskin. Ja on siis treenien suunnittelu valmentajien osalta tai sitten pelaajien ajankäytön suunnittelua. Eli ei tarvitse aina miettiä erikseen, että monelta tänään loppuu. Halutaan tietysti, että vaikka meidän olosuhteet, resurssit on tosi hyvät, niin totta kai aina on erilaisia haasteita, mitä on sitten keli, sää Suomessa tai mikä tahansa aiheuttaa erilaisia ongelmia ja arjelle, niin pyritään olemaan myöskin tosi innovatiivisia sit siinä, että keksitään ratkaisuja jokaisen tilanteeseen, että ei esimerkiksi haluta koskaan perutreenejä mistään syystä, vaan aina voidaan tehdä jotain, aina voidaan miettiä sitä toimintaa siten, että jollain tavalla me kehitetään meidän pelaajia tänäänkin ja meidän pelaamista. Resursseista, mitä meillä on tässä käytettävissä, tietysti Käpan puolelta tulee lajivalmennus ja maalivahtivalmennus. Ja sitten sen lisäksi meillä on urhean puolesta käytössä fyysinen valmentaja Janne Ukkonen, fysioterapeutti Leeni Kauppinen ja ravitsemusterapeutti Vili Jaakola, psyykkisen valmennuksen asiantuntija Kim Forsblom. Eli meillä on tosi kokonaisvaltaisesti tarjotaan pelaajille erilaista apua ja erilaisia keinoja viedä itseänsä kokonaisvaltaisesti eteenpäin. Ja meillä on jokaisesta näistä eri osa-alueilta, on sitten ravitsemusta, fyysistä valmennusta, psyykkistä valmennusta, niin meillä on tietysti joukkuekohtaisia toimintamalleja, mitä tehdään yhdessä kaikkien kanssa. Ja sitten sen lisäksi meidän pelaajat voi yksilöllisesti käyttää näitä eri asiantuntijoita hyödykseen ja räätälöidään niitä niin kuin tarpeen mukaan. Ja tässäkin halutaan korostaa sitä, että me ei pakoteta pelaajia siihen, vaan se pitää lähteä heidän omasta alusta, omasta tahdosta, joka sitten taas kasvattaa sitä niiden omistajuutta omasta pelaamisesta, omasta urasta. Yes.